transvestiitistä, tai ei välttämättä transvestiitistä, mutta miehestä, joka on pukeutunut naisten vaatteisiin, ollut prostituutti, ja tästä on säilynyt semmoinen oikeudenkäyntiasiakirja 1300-luvulta. Papit ovat parhaita asiakkaita, sillä he maksavat avokätisesti eivätkä tinkaa. Nyt me odotellaankin. Asiakkaat, missä syö viiva? Se tullu joku! Kuka tuo? Ja me lähdemme katsomaan. Ah, se on tuo meidän ylituomari taas. Se on jännis kuin käki, niin kuin aina. Mä en ole itse asiassa löytänyt tätä vaan Tom Linkinen, eli tämä meidän keskiaikatutkija, niin hän on tutkinut tätä John Reichenerin tarinaa aikaisemminkin. Ja sitten Timo Wendtsin kanssa yhdessä he kiinnostuivat tekemään sitä esityksen, ja he on tehnyt tämän käsikirjoituksen siihen. Poista! Ooo! Ilmasta! Täytät sen sodomialla! Sodomia? Sodomia, tuo hämärä kategoria käsite pyöhäiskeskiajalta ja keskiajalta, kirkon miesten ja oppineiden keksimä. Sillä viitattiin niihin seksuaalisiin synteihin, joista sai kaikkein vähiten puhua ääneen mitään. Joona, minä se tässä vain olen. John, tai oikeastaan Eleanor. John, etkä ymmärrä, että sinä teet syntiä? Joona, kuuntele. Pysy täällä!